Jes, siinä oli Hanoi Rocksin High School. Kaupunkiradion iltapäivää. Kuuntelet, kello on 15.31. Studiossa on Marika ja Saila ja nyt myös Jannika P. Hyvää iltapäivää! Hyvää iltapäivää! Jee! Se tuli tänne vartavasten Helsinkiin, ajoit Laajasaloon. Kyllä, vain tuolta Kukkilasta. Hollolan Kukkila. Melkein. Sä oot Kukkolasta kotoisin. No sieltä mä oon kotoisin lähtökohtaisesti, mutta syntynyt kyllä Tammisaaressa, asunut siinä välillä vähän Hangossa ja sitten olen asunut Vaasassa ja olen asunut Ikaalisissa ja vaikka ei missä, mutta koen olevani kokkolalainen. Onko nyt ankkuri paikallaan? No kyllä joo. Kyllä mä uskon, että ainakin tuolla jonkun, anteeksi, täällä on nyt johdot niin solmussa, että mä en tiedä, miten päin täällä pitää olla tää kohta. Noin. Heti päästiin tällaiseen niin kuin organisointiin. Kyllä. Tällä näin. Mut hei, mun alku ihan pakko kehua, että sulla oli ihan mahtava aprillipila tänä vuonna tuolla Facebookissa. Kiitos. Sulla on aikaisemminkin ollut jotain, oliko se nyt parisen vuotta sitten, kun se itkit tällä videolla, että se laulaa suomilla biiseillä, vaan joo. Oliko se Kaija K. kuka siellä laulaa? Niin verhon takana. se oli vähän sellainen, että ihmiset ei varmaan, lähtikö kukaan tähän mukaan? No siis yllättävän moni. Valitettavasti. En mä sanonutkin, että mä en tiedä, mistä se kertoo, mutta... Onko sulla joku, että sä alat suunnittelemaan näitä jo niin kuin tyyliin heti aprillipäivän jälkeen, mitä ensi vuonna? Itse asiassa valitettavasti se on aina vähän silleen viime tinkaa, että yhtäkkiä tajuu, että ei hemmetti, huomenna on se aprillipila ja kun siitä nauttii ihmisten huijaamisesta, mitä sekin musta kertoo, siitä nauttii, niin se on hauskaa, niin sitä aina pitää keksiä jotain. Nyt mun on pakko näyttää kameralle tää tämänvuotinen aprillipila, mikä on ollut. Nyt se on totta, nimittäin meidän perheen yhteinen TV-ohjelma. Viimeinkin voimme julkistaa, että ensi viikolla alkaa Nelonen kanavalla perheemme täysin uuden tyyppinen reality-sarja, jossa toimitaan viidakon tutkimusmatkailijoiden ja salapoliisien tavoin. Matkaatte kauas Taimaan viidakkoon, jossa majailemme villieläinten ja skorpioonien keskellä sademetsän uumenissa ja tarkkailette salaa Temptation Island Suomi Resortin asukkaiden elämää, kommentoitte sitä livenä kanavalla. Villit virtaset niminen kyllä. Sarja. Aivan eikö olisi hitoa mielenkiintoista? No, olis. Ja varsinkin vauva kainalossa. Mun mielestä siis mun suosikki on tässä tää vauva, joka kiikaroi Temptation Island Resortti. Mä oon vaikuttunut tästä, siis ootko sä itse tehnyt tän? Eikö se ookin tää Photoshop on niin. Aivan käsittämättömän hieno. Sinä joo, ja siis minun isäni jopa soitti mulle ja sanoi, että voi sehän oli kiva kuva teistä. Mä sanoin, että ajattelit, että Toni on ottanut tommoset tribaalitatskat tässä ihan sillain niinku yhtäkkiä. Tuliks Neloselta kommenttia tästä? No kyllähän sieltä aina niinku kiinnostutaan meidän ideoista, mutta ehkä ei kuitenkaan ihan tästä just juuri formaatista ajateltu, että telkkariohjelmaa tehdään. Ihan mahtavaa. Ja olet sen niinku käytet tällaiseen aikaa ja niinku energiaa, että sun some on kyllä ihan omalla tasolla, että pakko kehua tästä. Mutta joo, ei nyt somesta höpistä sen enempää, vaan sulla tuli tuossa parisen kuukautta, sitten nyt toukokuuta elällään maaliskuussa tuli sinkku, oikein vanha-aikainen kaksipuolinen sinkku, Vantaan kokoinen yksinäisyys kautta suden hetkellä. Kyllä. Näissä kummassakin biisissä mennään aika matalalla. Ja mun mielestä on jotenkin ihanaa, että kesää vasten tulee muutakin kuin tämmöistä niinku, toivottavasti tästä tulee kesähittibiisi, nyt tämmöinen niinku bilebiisi. Mietitsi ollenkaan tällaista, että onko tämä nyt syksy, kevät, musaa, näin. No eihän sitä, kun sitä julkaisee musiikkia, niin harvemmin sitä menee sinne työhuoneelle ja istuu, että teenpä. Tai ehkä joskus voi ollakin se, että no niin, teenpäs nyt Remsean kesäbiisi. Mutta ehkä toi oma musalinja ja historia kertoo, että ei siellä niinku ihan älyttömästi silleen happy happy joy joy biisejä ole. Että kai musta on sitten joku semmoinen synkempi puoli, mikä yleensä sitten silleen terapiamaisesti menee sit noihin biiseihin, että vaikka mä oon sitten lähtökohtaisesti yleensä tosi iloinen ja hyväntulinen ja positiivinen, niin ehkä tää on mun tapa sitten käsitellä sit niitä vaikeitakin asioita, että ne sitten raapustaa paperille. Mietitkö, koska onko susta niinku haastavaa kirjoittaa ilosta, surullista? Kumpi on helpompaa sulle? No ehkä just se semmonen tietynlainen surullisuuden niinku tunteet on aina jotenkin vähän huomattavasti paljon vahvempia monesti kuin ehkä iloisuuden tunteet, ja se on nimenomaan se semmoinen, se kirjoittaminen ja tekeminen on sitä niin kuin terapeuttista. Niin ehkä sitten joo, voi ajatella, että helpommin tulee sitten se semmoinen vähän niin kuin paha olo oksennettua niihin teksteihin, mutta että toki sitten niin kuin yleensä koitan ja pyrin, että niistä myös löytyy semmoinen toive, että ei ne ihan
olla sillain pohjamudassa, että sieltä kyllä aina jollain tavalla päästään sitten takaisin. Että se on vain sen asian käsittelyä ja kun sen saa käsiteltyä, niin yleensä siitä päästään myös eroon, että sitten lopulta kaikki voittaa kuitenkin tai hyvä voittaa. Ihan mahtavaa. Onnellisia ovat taiteilijat, kellä on keino purkaa ahdistusta. No joo, mä kyllä se on oma semmoinen. Niin ja meillä on varmaan kaikilla omat tapamme tehdä ja kyllä sehän ei tarkoita, etteikö voisi niin purkaa sitä kirjoittamalla, koska kuka määrittelee, mikä on taidetta. Kaikille se oma taide on juuri semmoista, mitä se on. Ja just eilenkin sain fanipostissa aivan mahtavia runoja. Ja mä sain aikaisemminkin täältä kyseiseltä tytöltä semmoisen omakustannen runokirjan. Ja se on hänen tapansa tehdä, että vaikka hän ei varsinaisesti niitä julkaise minnekään niin kuin kaupan hyllylle, mutta hän julkaisee ja kirjoittelee niitä itsensä takia. Että suosittelen kyllä kokeilemaan, vaikka ei kuvittelisi olevansa taiteellinen tai runoilija, niin ei, mun mielestä meissä kaikissa on pieni taiteilija ja pystyy kirjoittamaan. Mun on pakko kysyä tähän, että sit jos on tää tyyli, että vaan oksentaa rakkaan miehensä ja parhaan ystävänsä päälle kaiken pahan olon, niin onko se sulla sitten semmoinen, että tuntuuko susta, että sun ei tarvitse kauheasti enää muuten käsitellä sun ajatuksia, niin kuin, tai keskustelet sä niin, ystävien kanssa vai? Kyllä mä keskustelenkin paljon, ja sitten täytyy sanoa, että kyllähän paljon biiseistä niin on myös ystävien, vähän niin kuin on lainattu ystävien murheita ja ajatuksia ja tapahtumia, että se on vähän semmoista. Mä uskon siihen, että meille kaikki ihmiset kokee aika lailla samantyyppisiä kokemuksia elämänsä aikana, mutta ne vaan tapahtuu eri aikoihin. Ja jotenkin sen takia mun mielestä musiikki on aina aika universaalia ja se kestää aikaansa, koska jos se on joku sydänsurubiisi, niin mä en ole vielä tavannut yhtäkään ihmistä, joka ei olisi kokenut sydänsuruja. Niin hän tulee aina kokemaan sen biisin omakseen ja sitten se luo muistoja, että siinä mielessä musiikkihan on ihan mahtavaa taidetta, että se elää tosi tosi pitkään. Ja sitten jotenkin tämä, että kun on joskus kokenut jotain ja ehkä päässyt siitä yli, ja sitten sä just juttelet juuri sun ystävän kanssa, joka sillä hetkellä käy sitä asiaa läpi, niin mikäänhän ei ole mahtavampaa, kun sitten sä pystyt niitä omia kokemuksia ammentamaan yhdessä sen sun ystävän ajatusten kanssa, ja sitten sä heität ne siihen biisiin, ja sitten sä lähetät sen sun ystävälle, että tein tämmöisen. Ja sitten sieltä tulee, että niinku kiitos. Että on, ja se tavallaan on se, silloin tietää, että se koskettaa ja liikuttaa se biisi. Että sitten se on niinku tarpeeksi jotenkin hyvä. Kuunnellaan tähän väliin suden hetkellä toinen näistä uusimmista biiseistäsi. Biisi, mitä kuuntelin tuossa bussimatkaa, oli silleen, älä itke. Mä en pysty kuuntelemaan tätä biisiä hirveästi itkemättä, mutta mä yritän nyt. Saa itkee! Jatketaan sitten. Tuossa oli toi toinen Sinkun biisi, Vantaan kokoinen yksinäisyys, minkä kuunnellaan seuraavaksi. Puhutaan nyt jo siitä, mennään eteenpäin. Eli sä oot sanonut, että tässä sä käyt läpi muutaman vuosien takaisin yksinäisyyden tunteita. Tuntuuko susta, että tämmöisistä synkemmistä aiheista laulaminen on helpompaa silloin, kun on jo päässyt vähän niin kuin sit yli, kun se ei enää ole itsellään niin semmoinen ajankohtainen juttu? Sanotaanko, että mä koen, että yksinäisyyden tunne on, se on ajoittain aina ajankohtainen. Että se ei ole ehkä semmoinen asia, jonka saa pois. Niin kuin mä sanoin, että mä uskon, että kaikki ihmiset kokee tiettyjä tunteita jatkuvasti elämässä vaan eri sykleissä ja yksinäisyys on semmoinen, että sehän ei tarkoita, että sä olet yksin, vaan nimenomaan, että sä olet yksinäinen, että ne on niin kuin kaksi eri asiaa ja sä voit tuntea yksinäisyyttä semmoisista asioista, ettei kukaan edes voi ymmärtää, että sä kokisit silloin yksinäisyyttä ja sitten on aina vähän niin kuin se muuttaa se yksinäisyys muotoaan ja esimerkiksi sanotaanko, että tämä ammatti, missä olen, joka on sitten pakosta myös julkinen, niin en tietenkään voi puhua kaikkien puolesta, mutta mä uskon, että tämä on semmoinen ammatti, joka tietyllä tavalla aiheuttaa yksinäisyyttä jatkuvasti, koska sä joudut pikkasen ole aina varuillaan, kenen sä voit tuottaa, mitä sä voit puhua, keneen sä voit tutustua, millä motiveilla joku tutustuu suhun tai haluaa lähestyä sua ja näin, niin ehkä se semmoinen välillä voi tuntuakin sitten yksinäiseltä, että vaikka olisikin ihan niitä lähiystäviä ympärillä, jotka on niitä lapsuudesta asti ja sä tiedät, että sä voit niihin luottaa, niin kyllä se kuitenkin luo semmoista vähän erilaista painetta, kun sä olet jossain ja vaikka siinä olisi
sun lähiystävät ympärillä ja sitten siellä olisi satoja muita ihmisiä ympärillä, niin sitten välillä sulla on semmoinen olo, että sä oot ihan yksin siinä, että et sä et oikein voi mihinkään paeta ja ihmiset katsoo ja osoittelee. Ja se on, niinku, se on semmoista ehkä, mitä ei oikein voi niin sillain selittää, mutta tota, onhan toi... Muun muassa Brad Pitt on joskus, luin Madonnan elämäkerran, niin siinä oli hieno sitaatti, mitä Brad Pitt oli sanonut, että julkisuus on pahinta yksinäisyyttä, mitä on olemassa. Mm. Varsinkin tämä luova työkin on tosi yksinäistä, koska sä teet sen luovan työn sun pään sisällä paljon ja sä istut yksin ja mietit ja kirjoitat ja oot, niin onhan se aika yksinäistä. Et vaikka siinä sitten on muita ihmisiä, kenellä sä sitten viet sen AETRlle ja sitten se sanoo, että mikä siinä on hyvä ja mikä on huono ja sitten sä taat meet yksin sinne ja sitten sä korjailet ja teet. Ja vaikka siinä on niinku ihmisiä siinä tuotantoketjussa mukana, mutta se niinku luominen ja se tekeminen, niin se on kuitenkin sillä aika yksinäistä, että sä käsittelet niitä juttuja. Ja vaikka sä kirjoitat jonkun muun kanssa, niin se on kuitenkin asioita, mitä sun pitää itse käsitellä ja miettiä. Ja sit sun pitää saada ne siihen niinku esille. Ja se on jännää. Ja se on vaikeaa. Se on välillä vähän tasapainottaa sen niiden ajatusten kanssa. Ja milloin on työmoodi ja milloin äitimoodi ja milloin on niinku minämoodi ja näin. Että se on välillä haastavaa. Minkälaisella asioilla sun mielestä on sitten paras torjuu yksinäisyyttä? Just vaikka tämmöistä niinku näkymätöntä yksinäisyyttä, että on niinku muiden keskuudessa yksin. Niin, no mä uskon ja toivon, tai itselleni ehkä parasta on ollut se, että on mulla suurin osa asuu ystävistäni Helsingistä, ja että minä asun Kukkilassa, joka on siis Lahdessa tai Hololassa, ja tota, silloin kun sinne muutin, niin mä en tuntenut ketään, eli silloin mä koin olevani välillä tosi tosi yksinäinen, et sitten äitiyden myötä niin uskalsin mennä tämmöisiin äiti-lapsiryhmiin ja sitä kautta tutustui, siis lapsen myötä toisiin äitiin ja sai sieltä sitten tämmöisiä lenkkikavereita ja kahvikavereita ja näin, että lapsi on tuonut sinänsä niin kuin ystäviä elämään. Ja sitten se, että joskus vaikka ei aina jaksaiskaan ja ei olisi aikaakaan, niin yrittää parhaansa, että näkisi niitä rakkaita ystäviä, kenen pystyy täysin luottaa ja kenen kanssa voi puhua asioista avoimesti, niin yrittää niitä nähdä, vaikka se ei sitten aina olisikaan niin helppoa, kun tämä on tämä kiireinen aikuisten elämä, että ei meinaa koskaan kerätä näkemään. Niin. Tuosta tuli mieleen, että lapset on ihan parhaita jäänmurtajia tuossa. Sullakin osalla varmaan kokemusta tässä. On. En mä jää just vielä tuohon yksinäisyyteen, että mitä puhuit, niin kyllä se varmaan on, että se meissä kaikissa on se tietynlainen. Niin että jokainen, ainakin mä itse tunnistan ton tunteen semmoisen, ja muistan jostain lapsuudesta tai nuoruudesta, mutta kuitenkin yhtäkkiä tajus, että tavallaan loppujen lopuksi mä oon täällä ihan yksin tai semmoinen. Niin, ja kun sehän siinä onkin, että sitten täällä pitää jokaisen kuitenkin pärjätä yksin niin lähtökohtaisesti, ja se on tosi, tosi jännä, että vaikka niitä on niitä ihmisiä ympärillä, niin se ei takaa sitä, etteikö voisi tuntea yksinäisyyttä, että se voi olla joku pelko, minkä kanssa sä taistelet yksin, ja oikeasti kukaan ei voi sua auttaa, tai joku epävarmuus, mitä tietenkin itse käy läpi paljonkin tämän alan tiimoilta, niin vaikka kuinka sulle sanottaisiin, että sinä olet hyvä esiintyä, sinä olet hyvä laulaja, niin se mantra ei tavallaan, ei se auta, vaan se itsevarmuus ja se pitää löytyä itsestä. Ja näin, niin se on vähän sama. Kuunnellaan seuraavaksi toi Vantaan kokoinen yksinäisyys tähän aiheeseen. Millä saatesanoilla haluat pistää tämän eteenpäin? No ehkä just se, että tota, vaikka tuntee olevansa yksin, niin loppujen lopuksi niin me ei koskaan olla sinänsä yksin, koska meitä on aika monta muutakin täällä, jotka kokee ja tuntee sen saman ja voi olla vertaistukea, niin ehkä se pistetään eteenpäin.